ja ohjaaja sitä varten, että saat kuljetettua aseet edulliseen asemaan vihollisen nähden ja räpätyt siitä. Tämä on niin yksinkertaista, kun muistaa vaan näin. Se on yksinkertaista, kun se osaa. Kahtena päivänä oli 52 astetta maassa, näytti mittari. Ja sitten niin, tuolla ylhäällä on aina nousee. Mutta että se kun maasta kuunteli tuota koneen ääntä, niin se on ihan niin kuin kiinteässä aineessa olisi mennyt, että semmoista se sirinää kuuluu. Ja huomasin, että sieltä on Antreaa päin tulossa niin Pietarin suunnasta, mutta paljon lähempänä niin 3 pommikoneita SP2. Ja minä löysin ne heti siltä linjalta ennen Antreaa ja kun ne tuli vastaan, niin me olin noin 500 metriä yläpuolella, niin puolivaakakierteestä sinne niiden taakse ja napsin jokaisesta niin konekivääriampujat hiljaisiksi. Ja sitten moottoreihin tulittamaan, että kaikkien moottorit savus ja ne rytkäs heti pommit sinne vuoksen varrelle metsään ja läks karkuun. Ja sitten niin Valkjärven suunnalla niin yksi niistä syöksyi alas. Mutta kun minulla ei ollut todistajia ja se oli silloin linjojen vihollisen puolella, niin ei sitä minä saanut tilille koskaan. Me saatiin ilmoitus, että Immolan suunnasta on 12 pommikoneetta tulossa. Me raustiin 2 suuntaan siitä salmesta, niin kaikki. Siellä olikin hävittäjälauma vastassa. Meillä oli ihan heti paikalla niin 5-6 konetta jokaisen ympärillä. Se oli espanjalainen rengas jokainen, että siellä kun pääoliko kuulla lääkärillä, kun aina tulee joka puolelta vuoroperään, niin syöksyy joku. Siinä kaatui tanskalainen luutnantti Christensen ja niitä oli 2 Christenseniä. Toinen kirjoitti Koola, toinen Seelä. Toinen pelastui laskuvarjolle. Sitten Vänrikki Halme, se paluu siellä kaukopään propsipinoilla ja luutnantti Huanantti, meidän lentujen varapäällikkö, hän sai luodin rinnastaa läpi, oli saanut ja ajoi sitten vihollyshävittäjän kanssa yhteen. Ja tulivat Vuoksenlaaksoon sinne Mansikkakosken sillan viereen alas. Alikasti Kosola. Ne 2 venäläistä niin yllätti hänet ja ampui tulee, että hän hyppäsi niin matalalta, että suutarina tuli alas kirkon alapuolelle just ja laskuvarjo levisi sitten päälle. Niin me loppujen lopuksi niin saatiin kai 8 konetta alas niiltä ja ne heiltä ampui 7. Ja noin 10 päivää käytiin maataistelulentoja sodan loppuun asti. Kun hyökättiin, niin kaikki meni maahan.
siinähän oli ihan huoletonta, että kun se oli yhtenäistä mattoa. Toisella oli lumipuvukua, mutta ei ihan lumipuvuttomia. Siitä kun 100 laukasta sekunnissa tulee koneesta 4 torvesta, niin sen kun ryysyt hyppeli, se oli niin kuin olisi piiskalla lyönyt siihen. Se oli teurastusta. Eikä se tunnu miltään, että kun se on tehtävä näin, ne muuten ne pistää meidän miehet töppöset hiljaisiksi, jos ei niitä ammu. Tohtori Piponeus tuli sitten nimelle Ruokolahdelle ja toi 2 medisiinar konjakkia tuommoisen metripulloja. Ja että miksi et ota nyt. Mies sanoi, että sitten kun hän rauhoituu, kun hän tehdään tuolla Venäjän aroilla, niin sitten otetaan. No sit kun rauhoituu, niin minä sanoin, että mukoman rauhan takia ei kannata ottaa. Että seuraava sota kun syttyy ja sitten tehdään rauha tuolla Moskovassa, niin otetaan sitten. Velipojalla oli kirja Punainen paroni Richthofenista, niin sen minä luin aina, että osasin jo ulkoa tänäkin päivänä. Siinä oli uusi kurssi alkanut, kun minä olin 35 kantahenkilökuntaa, niin minä joudun 10 kuukautta odottamaan seuraavaa kurssia. Sen aikaa minä olin hallipäällikkönä Laivue 12. Ja siitä se meni sitten. Sitten olin, tietysti kun parhaana pääsin, niin sain valita rykmentin. Minä sanoin kotiin takas Suurmerijoelle tiedustelulaivueeseen. Sitten sieltä 39 maaliskuun 3. päivä niin hävittäjärykmentiin komennettiin. Ja siinä sitten pysynkin loppuun asti. Sitä ei kuulunut ja kuitenkin Tallinna ilmoitti, että se on lähtenyt. Minä jo vein Malmillani lennonjohdon etteeni ruustarin valmiiksi. Ei muuta kuin Magnus vaan nyökkäsi, niin silloin minä painelin suoraan. Helsingin majakkalaivan ohitin ihan pitkin pintani. Silloin minä näin sen Heestin rannikolla sen sukellusveneen siluetin. Minä kiersin sen pari kertaa ja sitten vein Heestin puolelle pystyyn ja sitten suoraan. Minulla oli aseet valmiina, varmistimet pois ja valot tähtäimessä, jos tästä tulee yhteenotto. Ja siitä tykin päältä niin hurautin ja sen jälkeen siellä 3 miestä miehitti tykin ja heitti tykin suojuksen siinä mereen vielä. Ja minä koukin 5 minuuttia niin sitä venettä. Ensin katon, että onko ne pelastaneet sieltä mitään, mutta kansa oli aivan tyhjä. Sitten minä kun selällä ja mahalla sit komentotasin kohdalla lensin ja näytin, että nyt meillä on vehkeet kyllä. Ja amerikkalainen Brewster Buffalo. Ja se tuntui hienolta kyllä, niin kuin tilaava kone ja ketterä vielä ja raskaampi aseistus. Ja sitten siinä on niin, se on niin kuin ampiainen tuonne möhömahana, että
siellä sitten sopii vielä 4 miehen pokkakerho vielä sopii sinne ruumaan kyllä. Deutsches Volk, in diesem Augenblick vollzieht sich ein Aufmarsch, der in Ausdehnung und Umfang der größte ist, den die Welt bisher gesehen hat. Im Verein mit finnischen Kameraden stehen die Kämpfer des Sieges von Narvik am nördlichen Eismeer. Deutsche Divisionen unter dem Befehl des Eroberers von Norwegen schützen gemeinsam mit den finnischen Freiheitshelden unter ihrem Marschall den finnischen Boden. Henki kun tikapojalta päälle vaan. Justiinsa mietittiin nuo viimeiset linjat, entiset rajat ja vähän ylittikin. Niin minä siellä kun oli Nissasen kanssa, niin meillä oli kymmenkunta Saikan kanssa tappelu siinä Valkeasaaren yläpuolella, niin ne häipyi sitten pilveen. Mutta yksi niin läks pitkin pintoja painamaan minä perästä. Vaikka minulla on 12,7 mm kaliberiset raskaat konekyörät, niin en saanut sen panssarista läpi. Ja röpsäyttelin sitä aina pikkusen muistutukseen ja painottiin Pietarin kattoja pitkin niin läpi Pietarin ja sitä kaupunkia piisaa. Ei kukaan ampunut meitä. Kato, kun me oltiin niin lähekkäin, oliko 20 metriä vähän väliin. Eivät uskaltaneet joten osua omaa, kun ennakkoottaa. Mutta sitten kun minä en saanut sen alas, niin sitten uuteen Laatokkaan melkein ajoin ohitte Pietarin. Sitten minä röpsäytin sillä vaan terveiset ja läksin takaisin. Mutta silloin tuntui, että joka piipusta tulee tulta. Semmoinen musta vana, kun Nissinen otti minun Valkeasaaren yläpuolella. Niin sanoi, että näki missä siellä tuut, musta savuvana seuraa perästä. Mutta ei yhtään osumaan silloin. Tämä on kotitalon rauniot Sortavalaista. Sortavalaa kun vallottiin, niin silloin ne siis polttivat nämä kaikki tuosia. Ja minä edellisenä päivänä kävin katsomassa koneella, niin nämä oli kaikki ehjänä. Sodassa saa tehdä mitä hyvänsä. Ei minulla ole mitään vihaa eikä katkeruutta, mutta tehdään samanlaista. Sitten on tilaisuus. Siinähän se on nyt, vaikka ei ollut mikään kosto mielessä kyllä. Mutta kun sitä mukautuu siihen noihin sodan sääntöihin. Vihollinen tulee aina sieltä, mistä et näe. Säilytä hermos. Elää päästä yllättämään itseäsi. Koelausan takana räjähti. Minä heti katsomaan, että joutuu mistä rävätettiin. Heti kun räjähtää vieressä. No eihän siellä ketään ollut. Ja sitten mutta kierrokset löi hetkeksi pois. Ja koska se paine löi bensamittarin putken poikki. Ja bensa rupesi vuotamaan koneen pohjalle. Minä olin jo niin luulija, että kun se melkein pysähtyi moottori sillä hetkellä. Minä olin heti jo kabini auki ja vyötli ja seisomassa tai kyykyllä istumella, että loikkaan siitä. Mutta sitten katsoin, että on niin monta 100 kilometriä vielä tai ei niin monta 100, mutta kuitenkin 300 kilometriä olisi tukikohtaa Mantsisaarella.
että kyytiä niin pitkällä, että kunnes on vaan vielä hyppykorkeutta. Ja ilmoitin toisille, että ne vahtivat. Niin. Ja sitten niin käsipumpulla lisää painetta. Sillä lailla pääsin tuki ja vielä koukkaamaan siis voittoja kunnia. Raskas konekivääri. Se ei ollut tietysti mennyt viimeinen patrulla aivan loppu. Ja se kuumeni tietysti siinä ja koelaudan takana räjähti. Niin, eihän minulle ole ilmassani ilmataistelusta ikinä ammuttu enempää talvikuun viime sodan aikana yhtään osumaa koneeseenkaan. Ainut, että omasta ja vierasta ilmatorjunnasta saa. Sentään omatkin harjoittelee kovilla, että millä se tuntuu. Ja se siinä on harmilliselta, kun oma itse ampuu ja omat joukot ampuu erotuksetta, niin kun ei voi ampua takaisin. Komentaja kutsui minut korsuunsa ja sanoi, että kun tässä on, että tarjous kättä, että joo, sieltä on nimitetty. Ja no, kiitoksia paljon. Kaukopään tehtaan piippus on 200 metrin korkea, niin tullessaan niin meinasi ajaa siihen, jotta se oli ihan lähellä, kun liippasi. Varmasti olisi historia vähän muuttunut silloin, jos olisi pamahtanut. Kondor kun laski siihen, niin jarrutti niin voimakkaasti, että jarrusylinderi syttyi tulleen ja meidän mekanikot sammutti sen ja rullas siihen, niin ihmeteltiin sitten jokaisella suuloksat ja auki, kun herra tulee sieltä, jolla on tämmöinen tummanruskea räkäjarru tässä. Katsottiin, että ei tämä totta ole. Me oltiin siinä 10-15 metrin päässä. Ja katsottiin, kun se nuotio ilmoitti kunniakomppania sinne. Ja se oli, kun halkopino olisi kaatunut, kun jalalla keväällä. Ei Hitlerillä eväkään värähtänyt kyllä. Marski ei tullut vastaakaan. Kun aina uuden tyypin, kun milloin lennon, niin minä haluan tehdä sinuksi sen kanssa. Niin kuin teidänkin kanssa. Niin sen, että minä tunnen sen koneen, jotta vaikka ensimmäisellä lennolla on sattunut mitä, niin minä tiedän, miten minä hallitsen sen koneen missäkin tilanteessa. Niin, kun menet koneeseen niin laskuvarjon kanssa, tai jos on laskuvarjo valmis koneessa, niin sen pujotat päälle ja sitten syöksyvöt ja kaikki niin kiinnität. Sitten koittelet sivuperäisintä, sitten niin siivekkeitä ja korkeusperäisintä, jotta ne on vapaat, jotta ne ei ole mekaanikko unohtanut lukkoja sinne paikalle. No sitten niin mekaanikko rupeaa ulkopuolelta sieltä oikealta puolella energiakäynnistintä veivaamaan, että siinä kun tulee 20 000 kierrosta, niin sitten niin annat ryypyt pikkusen kaasua päälle ja vetäiset tuosta käynnistävän potkuri muutaman kerran tekee ja se saattaa käyntiin. Lähtee hyvin käymään aina versukin. Eikä tämä Mersu niin hirmu ketterä ollutkaan. Siinä
täytyy olla toisenlainen taistelutyyli kuin niin kuin Brewsterilla. Nopeampi, nousu nopeampi. Ja tietysti kun tykkiaseistus vielä. Ensin kone suunnataan, jotta niin vaakassa sinne. Sitten niin tähtäin suunnataan kesken. Ja sitten aseet sen mukaan tästäkin nämä niin että niin tällaisella alueella tulee kaikki osumat. 150 metriä, jotta silloin aseet yhtyy esimerkiksi siipitykitkin. Kadettikoulun johtajalle minä sain sitten oikein selostaa, että miten turhaa se on minulle. Jos minä olen 11 kuukautta pois, mitä minä sillä upseeriarvolla teen? Niin että niin kauan kuin minun aikana ei varmasti 3. sotaa käydä, niin leikitään kunnolla tämä sota loppuun. Ja minun tarvitsee päästä tukikohtaan, että jos minä olen 11 kuukautta pois, niin minun kavereita ammutaan alas, minä en ole vahtimassa. Ja sitten itsellä on niin taannistunut, että joku tunari täräyttää minut heti alas siltä. Ja niinhän minä puliveivasin pois 3 vuorokauden sisällä. Sitten kun menen tukikohtaan ja aurinkoisesti Magnus sanoi, herra eversti, hyvää huomenta. Hoippa sanoi, että tuo hänen nokkasäessä oli 5 PE2. Pyrstöt korkealla ja karkuun, no ei hänen mersuun karkuun pääse. Hoippa sanoi, että hän tekee ikuhäpiät minulle, että hän ampuu kaikki ne 5 konetta alas. Ja säästäkseen ammuksia ja muuta, niin meni sen verran ylinopeudella lähelle, että kun täräytti ensimmäistä, siitä siipi katkesi ja tuli silmille ja se Hoippa oli niin lähellä, että vaikka syrväs sauva että niin se tarttukin ropelleeriin, kävi se siipi. Ja tietysti potkurit kiharaksi ja Hoippa sanoi, että näin ainakin 15 moottoria nokalla heti kuolemahalveksien suljin kaasun ja se oli siellä ulomman Somerin yläpuolella. Hoippa sitten laski noin 20 metrin päähän Somerin rannasta hevettää vattalaskun tellingit sisälle. Sanoi, että niin koneen kummitus ulos ja itse hyppäsin Suomenlahden aaltoihin. Ja puolessa välissä se 20 metriä Venäjä tuli vastaan ja sanoi, että Hoippa tuu kyytiin. Minä uin tämän niukkasen uinnin saman tien entisen puolustusministerin. Niin ja sanoi, että kun nousin merestä, ravistelin vähän kunniamärkästä niin vettä ja niin kuin tursas nousi sieltä, niin 150 miestä aina sanoi tarjous, Hoippa ota tuosta. No, Pokela vaiskilu. Pokelani oli siellä ylhäällä ja näki tämän tapauksen, niin soitti Somerille ja radiossa sanoi, miten Hoippa jaksaa. Se on saunassa ja kännissä. No kato, kun minä olin tiedustelussa, kun minä huomasin, että niin valtavat joukkokeskitykset painuu etulinjaa. Ja minä tiesin, että se on esimarssi kerta kaikkiaan. Se on niin valtavat määrät. Sitten minulle ilmoitettiin Laatikaisen esikunnasta, että se on vain kelirikko täydennyksiä.
Sitä on tullut ammuttu jo Brewsterilla niin härrikääniä ja Spitfireja ja kaikenlaista. Varhaukkia, tomahaukkia, kittyhaukkia. Niitä oli kaikki, mutta ne ei ollut niin kuin Mustangit, kun saksalaiset kun tuli, niin sanoi, että mitä tyyppiä on vastassa. Mustangia mums. Emme fyysillistä. Se on pakko mennä. Niin, kitin konti. Jos on sattuu, niin sattuko. Lotat sanoo, että juu, että katsopas tuonne männyn latvaa, tai ei ihan latvassakaan. Siellä oli pikkuinen kissanpentu huuti apua. Ja sanoi, että siellä olet katsoa, että siellä pelkää kurkeutta. Mennä hakemaan. Minä meinasin jyrkästi kieltäytyä, mutta ne ajatteli, että kun pelotti joko katon sinne, että no sitten minä kiipesin sitä runkoa, niin olihan se 20 metriä korkealla ja en uskaltanut katsoa alaspäin ollenkaan, kun sain kissan tänne povelle ja muuten. Siitä kuitenkin vilkasin, niin oi herra, jostain hyvä, että ei irronnut siitä, että kun oikein kun se aina huimaa täältä jalkojen välistä asti. Ei tuolla ilmassa mitään, kun siellä ei ole vertailukohta. Mutta jos lentokonekin nostettaisiin tuonne lipputangon päähän, niin sieltä kurkisesta tulee hyvin varovasti. Mies, jos hyppäsi laskuvarjolla, lämmitti oikeastaan täältä sydäntä, että kun, tai mitä kohtaa se lämmittää, niin että kun toinen pelastuu laskuvarjolla, kun tietää sen, mikä se on tunne itselläkin. Ja mutta niin venäläisillä oli, tai ryssillä oli Stalinin käsky. Suomalaiset ja saksalaiset lentäjä ammuttava varjoon, olkoon omalla puolella tai tällä puolella. Sitä noudatettiin, mutta ei kaikki noudattanut. Lentomestari Joutilainen ehkä tässä aluksi voikin kertoa eräästä sangen suuresta taistelusta, jossa oli paljon viholliskoneita vastassa. Niin me oltiin rintamalinjalle menossa partiolennolla ja silloin minä huomasin, kun idästä alkoi nousta musta pilvi ja siinä oli useita kymmeniä pommikoneita ja hävittäjiä siinä Jak-9 ja niiden kanssa ruvettiin taistelemaan. Jak-9 onkin kai niitä parhaita, mitä se on kyllä on. Parhaita ja yleensä ryssät käyttää ainoastaan parempia koneita, mitä sillä on, että ei sillä huonoja tapakkaa. Ja teillähän tuli tässä monta ilmavoittoa. Mä ammun 6 alas silloin, samassa taistelussa. Samassa taistelussa. Sehän oli todella suuri se oli 5 hävittäjä ja sitten 1 IL-2 maataistelukone. Ja minulla kun sodan loputtuu, niin vastustajan kenraali tuli tapaamaan Ottiin 2 viikkoa sodan loputtua. Niin hän onnitteli minua saavutuksien johdosta ja sanoi, että hän on päivittäin kuullut aina minusta ja nyt kun on tilaisuus, niin mieskin takaisin, niin hän halusi tulla katsomaan, minkälainen elävä minä olen. Minusta tässä sitä olla. Minä sanoin, että ei kunnia merkitse mitään sen rinnalla, kun entinen vastustaja antaa tunnustuksen. Ja niin on. Se on aivan varma. Kuinka monta konetta sä kaiken kaikkiaan sait viholliselta sitten tuhottua? No jos minä laskisin noin, että niin todennäköisesti 128. Huomenta. Tervetuloa. Kiitoksia sinulle.
niin. Terve Ilo. Morjes. Ei tarvitse Tervetuloa taas. Ei varmaankaan, joo. Missä on se tykki? Tykki on kuule tuolla nokan päällä. Se on Niin. ihan tuolla yläpuolella, jos me käydään tältä puolelta katsomassa, niin Niin. sä näet ne reijät. Eikö minä? Ja se on se pulpputki. Katsotaan vähän kauempaa täältä, kato, se on tuossa ylhäällä. Niin. Tuut hiukan taaksepäin vielä, niin nyt näet tuolta päältä reijät. Ai jaha. Se on siitä ampuu nokan päältä. Tää menee nyt juuri väärinpäin. Ei ihan oikein väitä. sinua. Onks tää viimeistä mallia Mustangia? Pitäis nähdä lähempää vissiin. Nyt se Mustangi tulee laskuun kohta ja sitten Vamppi lähtee. Ensin kopin niin kuin Kekkosen oma tunto. Kärrikännessä oli 12. Se oli kun haulikolla on sampunut. No siinä. Se oli koko siiven pituudelta. Niin, ja sitten kun katsoin, Vieläkö sun Illu tekee mieli lentää? no totta kai. Siitähän on aina tekee mieli. Tuossa kun minä olin tuommoisella kaksipaikkaisella koneella tuolla lentämässä Helinin kanssa, niin sitten niin naishaastattelija kysyi minulta, että niin, no onko tämä nyt viimeinen lento sitten? Mies sanoi, että ei ole viimeinen lento. Että siitä viimeinen on se, kun minulla siivet kasvaa selkään. Aina täytyy koittaa täällä, joko se tuntuu nystyröitä. Joo.